Suomen ainoa, erityisesti pojille ja nuorille miehille tarkoitettu auttava puhelin- ja chat-palvelu. Elokuussa 2022 15 vuotta täyttänyt palvelu on vastannut perustamisestaan lähtien noin 190 000 yhteydenottoon. Vuonna 2022 saimme 10 600 soittoa ja 3130 chat-pyyntöä. Yhteensä keskustelussa vietettiin aikaa 720 tuntia. Yhteydenotoissa pääasiassa kysytään tietoa tai halutaan tutustua palveluun. 15% yhteydenottajista kaipasi tukea, pilapuheluitakin tuli jonkin verran. Eniten aikaa käytettiin tuen tarjoamiseen sekä tiedon jakamiseen. Aikaa on onneksi jäänyt myös kevyempään jutusteluun ja kuulumisten vaihtoon. Suosituimmat keskustelun aiheet ovat sukuelimet, seksi sekä tunteet. Puhumme myös paljon kehon muutoksista murrosien aikana sekä merkityksellisistä suhteista. Vuoden aikana järjestettiin 47 kellarilive. Lähetyksessä keskustellaan ja pelataan yhdessä katsojien kanssa. Tuotimme myös 9 live-podcastia. Lähetyksessä tarjotaan tietoa askarruttavista aiheista, kuten seksi, porno ja kiusaaminen. TikTok-kanavamme avattiin syyskuussa 2022. Vuoden loppuun mennessä ehdimme kerätä 45 000 katsomiskertaa. Videot tarjoavat välineitä keskusteluun sekä informaatiota humoristisella otteella. Tarkemmat tiedot poikien puhelimen vuodesta 2022 saat osoitteesta poikienpuhelin.fi. Voit tukea toimintaamme lahjoittamalla haluamasi summan MobilePay numeroon 19600.